Puh. Pyh. Kato. Pyh. Katsopas tänne. Pyh. Sinne päin kato. Kameraan, katso kameraan. Noin. Tuossa. Niin. Saitko? Lähikuva. Joo. Ei jotka joka päivä niin näet. No ei tuo niin vieressä. Tuolla lyssä kavereita tulee tossa. Tulee. Koko perhe nyt. Terve. Ei, meillä on iso vieraita nyt. Poikas, kato, me ollaan saatu vähän isompaa seuraa. Pelit niinku koventaa. Joo, täällä on muuta. Meillä oma. Eläintarha. Siellä on teille. Sulla on muuten oikeinkin kamera nyt. Ihan totta. ¿Qué pasa? Ei, ota puhelin. Syö puhelin. Kato, ruoja ronkeli saakka olla maha käy. Juu. No niin, sorsat syö sit loppu. Tää, tää. Joo, kyllä tää. Mitä vaan? Joo. Sulla on siinä vaikka kuinka paljon vielä. Sieltä vaan.